Arvoisa puhemies, edustaja Soini puhui kuin Fidel Castro. Kädet heiluivat, ääni kohosi ja puhe jatkui ja jatkui ja jatkui. Puheessa oli ansiokkaita ja viihdyttäviä elementtejä, mutta joskus se viihdyttäminen ja komiikkakin menee vähän pieleen. Edustaja Soini, jos oikein kuulin, te sanoitte Vasemmistoliitolle, että olisiko aika harkita harakiria. Harakiri eli seppuku tarkoittaa japanilaista rituaalista itsemurhaa. Tiedättekö Soini, miten se tehdään? Se tehdään näin. Miekka pistetään vatsaan vasemmalle puolelle, vedetään vatsan poikki oikealle ja nostetaan ylöspäin kohti rintaa. Ennen muina Japanissa kaikkea arvostetuinta oli kääntää terää vatsassa vielä ympäri ja vetää takaisin toiseen suuntaan, mutta useimmat päättivät tehdä vain yhden suuntaisen vedon. Tätäkö te edustaja Soini ehdotatte Vasemmistoliitolle? Tätäkö on demokraattinen keskustelu Suomen eduskunnassa vuonna 2011? Ja tämä debatti päättyy siihen, että ensimmäinen allekirjoittaja saa puheenvuoron sitten ministerit, edustaja Soini. Arvoisa puhemies, kummaksi menee poliittinen kielenkäyttö, jos poliittista kuvakieltäkään ei enää saa käyttää? On tämä menossa mahdottomaksi. Kysymys on siitä, että Vasemmistoliitto on ainoa puolue, joka on hajonnut. Teillä on kaksi edustajaa, te olette erottanut ryhmästä. Tuollako tavalla te viette näitä asioita eteenpäin? Ja sitten kun puhutaan työväenpuolueesta, onko siihen monopoli ollut? Emme me väitä, että me olemme ainoa työväenpuolue, me olemme vain suurin työväenpuolue. Demareiden suurempi kuin demarit, eikä se meidän keksintö ole. Se on Helsingin Sanomien tutkimustulos. Joo, ja sitten vielä, mitenkä päin tässä saa olla vai ei saa olla? Kädet ei saa heilua, ei saa puhua. Jos on vaisu, niin on vaisu. Että opettakaa nyt edustaja Tynkkynen, kuinka täällä perussuomalaiset saa puhua. Mitä te